Miten mummiksi tullaan? Miten mummiksi tullaan? Ole hyvä, Jaakko. No, toi on niin helppo kysymys, se on todella helppo vastata. Mummiksi tullaan sillä tavalla, että laitetaan paperilla anomus, ja sitä laitetaan sellaiselle vaaleanpunaiselle paperille, jossa on pitsin reunat. Ja sitä pitsin reunitsilla, se laittaa myöskin paljon vanhanaikaista köllivettä. Se pitsutetaan sillä, ja sitten näytetään kaikki ne kohdat, joissa kysytään monenlaisia asioita. Kysytään esimerkiksi, osaatko leipoa hiekkahentusta? Jos laittaa rastikohtaan, ei osaa leipoa hiekkahentusia, niin sitten tuo Suomen eduskunta, joka täällä on edustettuna lahalla, sieltä lähtee sellainen saman tien vastaus, että valitettavasti että täytyy tällaisia mummikriteereitä. Näitä mummikriteereitä on aika paljon. Se ei ole yksilöön tuo leipominen, mutta mummikriteereitä on myöskin se, että täytyy muistaa aina esimerkiksi puhaltaa niitä pipejä. Kysytään, että on kuinka monta kertaa viimeisen viikon aikana olet puhaltanut jonkun pipiä. Ja jos siellä on mummikandidaatti vastaa, että no ei ole tullut puhalleluksi, no ei kukaan satuttanut, niin se hylätään silloin. Aina löytyy kadulta lapsi, joka voisi puhaltaa, joka pipiä voisi puhaltaa noin oikein. Mutta ei tietenkään kaikki. Siis tämä on aivan ainoastaan toi alkuussa siitä. Sitten kun se anons on lähetetty vaaleanpunaisella paperilla, pitsi röyhelöllä, sen jälkeen joutuu mummitestiin. Se on se mummiestelata. Ja se täytyy päästä mahdollisimman nopeasti läpi. Ja siinä on muistaakseni, ihan kun en ole osannut varautua tähän, niin muistaakseni se maksimi-aika, mikä saa käyttää on 2 minuuttia 30 sekuntia. Ja siinä aikana täytyy ensin lähteä hämmentämään hernekeittoa tuossa liedellä. Ja se täytyy saada sieltä nopeasti ja tasaisesti hämmentyä, siitä tulee mahdollisimman hyvä. Seuraavana sitten siellä on, kun me herätään aika modernia aikaa. Seuraavassa on tietysti se, että jos on lapsella on harrastuksia ja mummi vie niitä autolaiset sinne harrastuksiin ja virrajakajan kanssa säädettiin. No niin, mummi täytyy tietysti osata paikata se mielellään varsinneulalla ja laastarilla nenässä tavallaan paikataan. Ja sitten paikkaamaan sen virrajakajan kannen seuraavana. Ensin oli se hernekeitto, sitten tuli tuo virrajakajan kansi. Kolmantena tehtävänä siellä on sitten satujen lukeminen. Se tehdään sillä tavalla, että mummille annetaan kirja ja sanotaan, että mummi kandidaatille tässä vaiheessa. Ja sanotaan, että nyt luetko tuosta satu. Sitten kun tämä kandidaatti avaa sen kirjan, se huomaa tietysti, että siellä kirjassa ei ole yhtään mitään. Se on pelkkää tyhjää täynnä. Ja silloin mummi täytyy osata kertomaan omasta päästä niitä satuja. Uskottavasti ja ilman, että se esimerkiksi pitää yli 3 sekunnin miettimistaukoa siinä alussa. Tällä tavalla päästään toisesta osasta läpi, mutta sitten on vielä kuinka on se kaikkein vaikein 3. osa. Se tapahtuu nimittäin sillä tavalla, että tälle mummikandidaatille annetaan kissa. Ja sillä mummilla on aikaa 3 minuuttia ja 17 sekuntia, tiimalasi koko ajan laskee aikaa. Ja siinä aikana se mummin on saatava kissaa sekä venyttelemään, kehräämään, että lopulta myöskin nukahtamaan. Se ottaa sen, että mummissa on aineesta tai kandidaatissa on aineesta. Hän pystyy rauhoittamaan omalla läsnäolollaan myöskin eläinkunnan kaikkia eläimiä. Kun nämä kokeet on tehty, niin sitten mummi palautetaan tai kandidaatti palautetaan takaisin kotiin, jossa hän saa sitten odottaa sitä lopullista päätöstä. Se päätös tulee sitten välillä näitä se kirjekuoret, jotka kopsattaa ruskeita kirjekuoria, ne kopsattaa postiluukusta. Ja siellä on sitten Suomen eduskunnan ja tasavallan presidentin henkilökohtaisella allekirjoituksella kirjoitettu, että näiden testien perusteella päättelemme arvoisa kandidaatti Siri Kolu, että teissä on selvästi mummiaineesta. Voitte hakea mummitodistuksenne sekä mummilätkänne, ja sen pienen kiekon, joka voi laittaa tuohon rintapieleen. Voitte hakea sen sitten kaupungin talolta tiistaina 17. päivä heinäkuuta kello 15-16. Ja näin ihmisestä tulee mummi. Ja mä olen itsekin ajatellut, että se kuulostaa niin mielenkiintoiselta, että ajattelin kokkailla ja pistin jo paperit sisään. Kun tässä näitä mummitodistuksia allekirjoitettavaksi? Nämä on ihan tuttuja asioita eduskunnan nämä mummitodistukset, mutta tässähän on 2 eri todistusta. Voi hakea muumitodistuksen ja mummitodistuksen. Jotkut tekee näissä kirjoitusvirheitä, tuleekin sitten siellä koskessa kohdassa muumitodistus. Muistakaa tosi tarkkaan miettiä, mitä haette. Hieno vastaus. Ja seuraavaksi toinen finalisti, Salla Silukka, ole hyvä. Miten mummiksi tullaan? Miten mummiksi tullaan? Joo, siis Jaakko oli tuossa ihan jotain kiinnostavia pointteja, mutta toisaalta mä väitän, että Jaakko ei ole tämän asian asiantuntija.
asia erityisesti. Mä sen sijaan ehdottomasti olen alan asiantuntija, koska mä olen kirjoittanut en vain yhtä vitsikirjaa, vaan 2 vitsikirjaa, jotka molemmat sisältävät erilaisia asioita mummeista ja mummoista. Toinen on nimeltään Mummo Marjassa ja toinen on nimeltään Mummoista mummoi. Mutta se, mitä ei näissäkään kirjoissa ole kerrottu, on se, että mummiksi tullaan sillä tavalla, että matkustetaan Mummilaaksoon. Ja siellä Mummilaaksossa kohdataan erilaisia henkilöitä, joiden kautta heitä haastattelemalla ja heidän kanssaan toimimalla yhteistyössä saattaa päästä mummiksi. Siellä on esimerkiksi yksi sellainen olento, joka on nimeltään mummipeikko. Ja se mummipeikko on sellainen vanha, pieni, valkoinen mummi, jolla on sellainen valtava peikko. Sen lisäksi siellä Mummilaaksossa on myös mummimamma. Ja mummimammahan on tietenkin siis mummille ylipapita. Hän tietää kaiken mummiudesta. Sen lisäksi Mummilaaksosta löytyy mummipappa, joka hän on vähän jännittävä henkilö, tämä mummipappa. Hän ei aina ihan tiedä, onko hän mummi vai onko hän pappa, mutta hän vähän vaihtelee päivittäin. Ja joskus hän laittaa semmoisen mummin essun eteensä ja toisena hän laittaa semmoisen papan hatun päänsä. Niin näin hän pystyy sitten päättämään, että minä päivänä hän on mummi ja minä päivänä hän on pappa. Sen lisäksi täältä Mummilaaksosta, niin kun sinne mummiksi haluava henkilö hakeutuu, hän joutuu erilaisiin seikkailuihin. Yksi sellainen seikkailu, johon tämmöinen mummiehdokas voi joutua, on se, että hän joutuu tämän mummipeikon kanssa jahtaamaan pyrstötätiä. Tiedätkö, pyrstötätiä? Se on sellainen tyyppi, jolla on valtava pyrstö perässään, ja koska sillä on niin pitkä pyrstö, se pystyy juoksemaan vaikka kuinka kauas ja kuinka nopeasti, koska se pyrstö antaa sille voimaa. Ja silloin kun mummiehdokas seikkailee mummipeikon kanssa ja jahtaa pyrstötätiä, niin jos hän saa sen pyrstötädin kiinni, niin silloin hänestä voi tulla Mummilaakson virallinen asukas, eli mummi. Sillä tavalla voi tulla mummiksi. Me tiedetään kaikista lauluista, Mummilaakso, siltä pohjalta. Kiitoksia! Ja tämä yksi mielestäni tuomaroinen tarkastuksilla nyt pyytäisin Arvon Sallaa ja Arvon Jaakkoa, valehtelukuningas ja kuningatar kandidaattia tulemaan tähän eteen. Ja nyt tämä menee sillä tavalla, että kun nythän on siis kuninkuus kyseessä, niin pyytäisin, että ihan vain nöyränä tässä arvollisena seisomisen sijasta, niin suorittaisitte semmoisen tietynlaisen kuninkaallisen posetuksen, eli asennon, jolla pyydätte näitä ääniä. Me saadaan vähän nähdä, että millainen hallitsija me saataisiin ensi vuodeksi. Ja esiintymisjärjestyksessä ensimmäisenä pyytäisin Jaakko Hämeenantilan äänet. Ja seuraavaksi pyydän haastajan Salla Sivukan äänet. Näin tässä kilpailu on ratkennut ja tilanne on se, meillä on kaatamaton valehtelukuningas Jaakko Hämeenantila ensimmäinen kentällä Loikkaniemen. Seuraa juhlallinen kruunaus. Voit istua sinne ja me tulemme sinua täältä vähän kokittelemaan. Ja tässä ovat kuninkaan vallanmerkit. Aloitetaan. Pannaanko ensin, mitenkä ne menee niissä Suomessa? Tuleeko se ensin kuulu? Viitta ensin, ole hyvä. Viivoitetaan meidän Jaakko ensimmäinen vempaja oikeamielinen. On tää nyt mahdotonta. Siis 3 vuonna me olemme hakeneet Jaakon kaatajaa ja tämä giganttihan ei kuulkaa vahvistuu vaan mennessä. Mä luulen, että toi on hyvä. Sitten tässä on kukat. Mä luulen, että tää on sitten
järjestys. Meillä on nimittäin loppunumero ja sitten me kruunataan sut tästä juhlavasti. Ja sitten loppunumero on se, että täällä on oikeamielisen kuninkaan valtasormus, jota jokaisen häviäjä täytyy suudella. Ja vapaassa järjestyksessä sen jälkeen olette vapaat lähtemään, kun olette tunnustaneet kuninkaan vallan. Ja me taputetaan koko tämän rituaalin. Ihan siinä. Kunnianarvoisa Pekka Haavisto. Ja ole hyvä, mieltävä kansalaisille. Tällä tietämällä valmistelukisa on täällä Sastamalassa viimeistä kertaa ja lupasin Jaakolle, että ensi vuonna, mikäli siirrymme jonnekin toiseen mahdollisesti kirjamessuille tätä kisaa pitämään, hänen ei tarvitse tulla sinne puolustamaan. Hän tulee sinne minun kanssani kuningas emerituksena ja sitä varten olen lahjoittamassa hänelle rintamerkin, jota hän voi pitää aina vaan ja aina vaan. Kuten ehkä huomasitte, minulla on täällä tämmöisiä liikennemerkkejä. Näin, täällä on erilaisia kieltomerkkejä. Tämä on yksi ainoa maailmassa oleva etuajun oikeutetun tiemerkki. Jos on kukaan 3 vuonna ollut valehtelukuningas, niin kaikki tietävät, että kun tämä mies rintapielessään tämmöinen merkki tulee, niin antakaa tietä, se on kukaan kuningas. Hei vaan! Ja kauppoja kirjapäiviä.